Moikka vaan kaikille! Tällä videolla mä luon mustavalkoisen talon Simsiin. Ja mä ajattelin tehdä tän tälleen speedbuildina, mutta mä näen tässä myös, koska osa teistä tekin tietää, jos olette lukenut mun yhteisöpostausta ja ihmetellyt, että miksi sulta ei ole tullut videota. Ja mä julkaisin vanhan semmosen kreikkavideon, mitä mä en meinannut julkaista aluksi, mutta näyttäkää, jos huomaat, ketään ei kiinnosta. Okei, joitain kiinnostaa. Kiitos, jos katsotte kaikki mun videot, mutta kaikki ei kiinnosta ja mä ymmärrän. Eli tänään mä tein sen takia tämän videon, koska meillä on siis muutto ollut kesken. Ehkä osa saattaa huomaa, että tausta näyttää vähän erilaiselta. Vielä on keskeräinen tausta, mutta mulla on niinku tässä huoneessa paljon enemmän tilaa. Mä toivon, että ei hirveästi kaiju. Tällä pitäisi vielä niinku laittaa kaikkia asioita valmiiksi tälleen. Mutta asunnon esittelyvideo on tulossa ja muuttovideo tulee ennen sitä. Ja näette vähän, että millaisessa kämpässä me asutaan. Mutta mä siis eilen, ja itse asiassa mä tein tämän niinku eilen, kun mulla on ollut ihan hirveä kiire, tiettekö te, näette siitä muuttovideosta sitten, mutta kun mulla piti esimerkiksi silloin tulla keskiviikkovideo, ja sitten mä katsoin, niin mun pöytä oli palasin, mun kone oli niinku tuolla bokseissa kaikki, ja mä vaan, mä en kyllä saa teille video, mutta niin perjantai tuli sitten vaan sellainen random vanha vlogi, mitä mä meinasin, että mä julkaisen, mutta nyt mä sitten eilen kuvasin teille tällaisen niinku speedbuildina eilen yöllä, koska Jere oli siis kotona, niin mä en yleensä halua kuvaa silleen, että kun Jere on kotona, mä yritän pitää silleen, että mä niinku kuvaan tälleen, kun Jere ei ole täällä, koska tällä hetkellä siis meillä on samassa huoneessa meidän setupit, että Jeren kone on niinku tuolla puolella, niin näette sitten asunnon esittelyssä paremmin, että meillä on niinku yhteinen pelihuone tällä hetkellä periaatteessa. Mutta multa on pyydetty tosi paljon, että voiko sä nyt tehdä videon, missä sä saat käyttää vaan mustaa ja valkoista, niin tässä se tulee. Ja mä siis meinasin aluksi ottaa galleriasta talon, ja sit mä ajattelin, että mä kokeilen itse tehdä tämän talon. Toi muuten ei jää, tohon toi näyttää vähän tyhmältä toi kivijuttu. Mutta mä sanon tähän alkuun sen, että mä yritän siis käyttää pelkkää mustaa ja valkoista, että jos on niinku joku tavara, niin siinä saattaa tietysti olla tosi vähän vaikka jotain niinku sinistä väriä tai jotain tällaista, mutta pääosin kaikki on niinku, että kunhan se pääväri on niinku eniten, mutta mä en siis käyttänyt tässä ollenkaan kasveja, koska mä muistan, mä oon joskus tehnyt tällaisen videon, ja sit mä käytin siinä esim. Kasveja, koska se pääväri oli niinku esim. Vaikka musta, ja sitä kasvin väri oli vähän, mutta mä yritin siis, että mä en käytä kasveja, toi valopuu on niinku tyyli ainoa, mitä mä pystyin laittaa tänne, niin erittäin mielenkiintoista, mutta oikeasti aika haastavaa, koska multa aina pyydetään, että hei Nette, voiko sä tehdä talon ilman kasveja, niin tästä tulee teille 2 hinnalla, eli mustavalkoinen talo ja sit ei kasveja, ja ei niin täynnä oleva talo, koska siis niinku tässä kun mä olen katsoa näitä tavaroita, sisustaa tätä, niin mä oon silleen, että tässä ei kyllä hirveästi ole niin kuin täysin mustavalkoisia tavaroita, jotain sisustusjuttuja sellaisia, niin tänne ei hirveästi tule niin kuin tavaraa ylimääräisiä, mutta tässä te näette, mä halusin kokeilla siis tehdä modernia taloa, ja mä kirjoitin, mä en muista näin millä hakusanalla, mutta mä katsoin oikein elämäntalosta inspiraatioa vähän sen tähän, ja mä halusin harjoitella tekemään itse enemmän tämmöisiä moderneja taloja, että pitäisi ehkä Simsin galleriasta käydä vähän vaklailemassa, että miten porukka tekee tällaisia kivan näköisiä taloja, koska jotenkin tää on ehkä mulle itselle vielä vähän haastavaa, mutta ehkä pikkuhiljaa alkaa tulla silleen kivan näköisiä taloja, ja kyllä mä huomaan sen, että jos mä menen katsomaan mun vanhoja videoita, niin kyllä mä oon kehittynyt aika paljon rakentamisessa, ja mä tiedän, että siellä mun seuraajissakin on ihan sika hyviä rakentajia, just ei saa aina kun mä pyytänyt teille apua johonkin juttuihin, niin siis vitsi, teillä on hienoja rakennuksia. Ja sit jotkut itse asiassa välillä kommentoivat, että vitsi, että miten sä osaat rakentaa noin hyvin, että mulla näyttää ihan hirveältä tälleen, niin menkää katsoa niitä mun ekoja videoita, ja sit jos sä et ole vielä, niin kuin oot vaikka aloittanut Simsin, ja et osaat tehdä niin hyvin, niin te voitte katsoa mun vanhoja videoita ja miettiä, että okei, mä vaan harjoittelen, niin sit osaat tehdä niin kuin paremmin. Tossa muuten mä huomasin nois ikkunaiskiva jutun, että noin meni tuonne yläkertaan, niin mä yrin vaihtaa. No ikkunat olisi ollut ihan täydelliset tohon, niin sit mä yrin vaihtaa ikkunat, ja mä löysin tuolta itse asiassa vähän erilaista ikkunaa, niin mä laitoin tolleen. Mä ajattelin kokeilla vähän erilaista, että jos mä laitan silleen niinku monta ikkunaa päällekkäin, niin sit näyttääks se silleen paremmalta. Mä en tiedä muuten kuuluuks toi... Ei se ehkä kuulu. Oli pakko olla hiljaa vähän aikaa. Mutta siis kun tässä uudessa talossa me ollaan siis kaikki yhdessä kerroksessa ja Maks juo tällä hetkellä vettä, niin mä en ole ihan varma kuinka hyvin tää mun mikki, tiettekö te, ottaa kaikki nuo äänet pois. Mulla esimerkiksi parvekkeovi tuolla auki, niin mä en ole ihan varma, että kuuluuko ulkoa. Jos joku vaikka alkaa tööttää, niin saattaa kuulua ääntä. Ja en ole varma, kuuluuko toi Maksin vedenjuonti, kun mä oon tottunut kuvaa silleen, että mulla on tiettekö kaikki ovet auki, koska vanhaiskin kämpäs Jere ei ikinä ollut kotona, kun mä kuvasin, koska mä yritin just ajoittaa ne silleen, että kun se on
töissä, niin mä tein töitä, niin mulla on ovi nyt auki, että täytyy nyt katsoa, että miten täällä uudessa kämpässä sujuu tää kuvaaminen ja kaikki, että pitääkö sulkea ovia ja niinku silleen, mutta joo, ihan mielenkiintoista ja mä en oikeasti valta odottaa, että te näette tämän kämpän myös, mutta joo, tästä tuli niin kiva tästä asunnosta ja siis tästä Sims-asunnosta ja myös tästä asunnosta myös tuli kiva, kun sisusti, mutta mä oon jotenkin tosi tyytyväinen tähän, en mä tiedä, mä oon niinku, yleensä mä en tee mitään tämmöistä modernia erinäköistä, niin sen takia tää jotenkin oli silleen kiva haaste myös itsellä vähän niinku tehdä erilaista ja mulla meni tän itse asiassa talon joo, sisustamisessa ja tekemisessä meni tunti puoleen, eli oikeesti aika vähän, että musta tuntuu, että jos mä siis kuvannut tän silleen, että mä höpötän tässä teille päälle, niin ja niin kuin samaan aikaan teen, niin mulla olisi mennyt varmaan 3 tuntia ainakin, koska se aina tietysti vie paljon enemmän aikaa, kun niin kuin samaan aikaan tekee ja sitten höpöttää, niin sen takiakin mä ajattelen, että tää voisi olla helpompi tehdä tälleen, että jos mä haluan panostaa tosi tosi paljon taloihin, niin sitten mä voin tehdä tälleen, koska tosi moni teistä on ollut silleen, että ne ei tykkää speedbuildista niin paljon, kun te ette niin kuin näe mua, mutta hei, nyt te näette mut, niin kertokaa ihmeessä, onko tää kivempi vai haluaisitteko silti nähdä silleen, että mä niinku höpötän samaan aikaan ja teen. Mut mun mielestä on kiva vähän vaihella. Mä tykkään itse tehdä molempia. Ja sit vähän tällaisissa isommissa rakennuksissa, missä mä just rakennan itsekin tämän talon, niin se on ehkä helpompi tehdä niinku tälleen. Mutta kerro ihmeessä, mikä sun mielipide on. Ja mun mielestä on kiva sen takia, koska mä saan niinku nopeutettua tämän videon, koska tämän niinku, muutenhan tää video olisi tunti puoli pitkä. Niin sit kun mä laitan aina tän niinku pelikuvan, tiettäkö, mä laitan sen 255% nopeutetulle, niin sitten se lyhenee ja mä vähän editoin siitä turhia kohtia, koska hashtag nette säätää part 500 miljoonaa. Mut joo, niin varmaan näette tällä hetkellä, että tuolla ulkona on tosi paljon mustaa tapettia, niin ei hätää, tänne tulee myös sitä valkoista väriä. Mä vaan päätin, että mä laitan enemmän ulos tuommoista mustaa tapettia. Ja sitten kohta mä alan vaihtelee kaikki ja tosta tulee mun mielestä tosi kivan näköinen, että on ulkoa tällä hetkellä aika musta, mutta sitten justiinsa tuossa sisällä on paljon valkoista ja sitten se jotenkin, mä en muista enää miten mä laitoin nämä kaikki tapetit, mutta mä laitoin aluksi mustaksi, koska sitten kun mä laitoin noita valkoiseksi, sitten se vaan jotenkin pomppasi silmä ja näytti tyhmältä. Mutta mä sain mun mielestä sisällekin tosi kivasti laitettua tapetit ja kaikki, niin näette sitten kohta, koska tää on niin hyvä, kun on 2 väriä, niin sitten voi käyttää tehoste seinänä. Niin joo, mä laitoin tähän niinku pohjalle tätä että tossa olisi mukamas tolleen lattiaa. Ai niin, ja me tehdään siis silleen, että mennään yläkertaan, niin sieltä mennään sisään. Eli tää alhaalla on myös ovi, mutta tää alaovi, meniköhän se olkkari, joo. Mutta mä tein silleen, niin kuin, että portaat mennään ylös, niin siellä olisi niin kuin eteinen. Mun mielestä oli hauska tehdä tää tälleen 2 kerrokseen, ja jos olisi niin kuin voinut lähteä tehtäisi enemmän tekemään, niin olisi voinut rakentaa sen vuoren päälle, tai silleen, niin sittenhän siitä olisi tullut vielä siistiimpi, mutta mulla ei nyt ollut aikaa tehdä sellaista, tai no olisi ollut aikaa. Mä itse asiassa nyt vasta ajattelen silleen, kun se on valmis, silleen ois voinut tehdä. Mutta se on Simsissä tosi vaikea, tietysti, jos sä laitat tän galleriaan ja sit sä rakennat vuoren ja sit sä yrität sijoittaa sitä taloa, mun mielestä se on tosi hankalaa. Sen takia sun täytyisi yrittää tehdä ensin se niinku vuori ja sit rakentaa taloa, koska jos sä jälkeenpäin sijoitat, niin se saattaa mennä aika vaikeeksi. Mut joo, siirrytään sisustamaan. Ja mä niinku taisin tässä, kun mä laitan näitä tavaroita, että musta ja valkoinen, se on täydellinen värikompo sen takia, koska melkein kaikissa tavaroissa on niinku molempia värejä tyyliin. Ja tossa niinku näkyy, että tossa yhdessä paidassa on vähän jotain sinistä väriä ja ehkä henkarit on vähän tollasia, mutta mä nyt laitoin kuitenkin noita joitain, koska mä en ois sit saanut ollenkaan, että kunhan se niinku musta tai valkoinen väri on siinä niinku päävärinä, niin voin laittaa. Ja sitten esimerkiksi toi, tossa on niinku yksi tommonen tiilis, tommonen sininen tai tiilis, on puuta enemmän. Mutta joo, ja sitten mä laitoin tonne peiliin. Mä en nyt tiedä, eikö peili on vähän niinku väritön, mutta mä nyt laitoin silti peilin, koska mä teen silleen, että kun mä laitan tonne musta ja valkoinen ton miksi tuota sanotaan tuolla oikealla alhaalla, voi niinku valita ne, niin sit mä laitan näitä tavaroita, kun siinä tulee, että ne on mustia ja valkoisia. Ja mä yritin myös silleen, että mä en niinku valinnut sieltä harmaa, koska mulla olisi tullut varmaan enemmän tavaroita, jos mä olisin laittanut tuolta myös niinku musta, valkoinen ja harmaa, mutta mä halusin vaan laittaa, että musta ja valkoinen. Mutta tämähän saattaa siis riippua kaikkien näytöistä, että miltä niinku nämä värit näyttää, että tämä saattaa jollain näyttää just harmaalta, mutta jos Sims luokittelee mustaksi ja valkoiseksi, niin laitoin. Ja tänne
tänne tulee vessa. Mä ajattelin, että tuossa ylhäällä on niinku tommonen aika itseasiassa iso eteinen. Sitten tähän tulee keittiö ja mä laitoin keittiön tasoa ja mä käytin tässä aika paljon itseasiassa unelmakotia ja sitten mä käytin ulkoa ekoelämää. Unelmakodissa on vaan niinku niin hyvin näitä värejä, koska siinä on tietysti ne niinku päävärit, just se on mustat ja valkoiset ja sitten siinä on ne värikkäät, niin sitten noissakin tasoissa on niinku mustaa ja valkoista, niin sitten oli jotenkin hauska laittaa tolleen. Ja sitten itseasiassa kohtaan mä vaihan noin yläkaapistot joka toinen väri valkoinen, koska mä jossain mun videolla tein silloin tolleen, niin mun mielestä toi jotenkin näyttää kivalta. Mä olisin halunnut noi toisetkin tasot laittaa, mutta se näytti ehkä enemmän ruskealta sit se kaappi, niin en laittanut, mutta joo, sit perus uuni ja hella ja sitten hana. Tää oli muuten random, mä katsoin silleen, kun mä laitan tämän, mä oon silleen, onks toi valkoinen vai hopea, mut Sims sanoi, että se on valkoinen ja jos katsoit tänne saakka, niin tiedät, että siellä on salaisuus. Mut joo, ja jos sä oot muuten uusi mun kanavalle ja mietit, mikä toi hedelmäkori juttu on, niin mä en edes tiedä, mistä se on lähtenyt, mut siis mun kaikissa videoissa on aina ollut silleen, niin kuin, että pakko laittaa hedelmäkori taloon. Mä en tiedä, mikä se juttu on, mistä se on lähtenyt. Jos joku on fiksu ja muistaa, niin kerro ihmees, mutta varmaan tyyli jostain striimistä tai jostain, että sit mulla on vaan semmonen inside juttu mun kanavalle, että aina pakko laittaa hedelmäkori jonnekin, niin se on nyt siellä. Mut joo, sit me tehdään vessa tänne. Mun täytyy itseasiassa vielä testaa, kun laitetaan galleria, että toimiiks tää, koska hana on tossa ja sit vastapäät tulee vessanpönttö, niin mä en oo ihan sata varma. Ne simit pystyy kävellä silleen puoliruutuun jopa nykyään, silloin aikoinaanhan ne ei kävellyt tietenkö mitään, mutta täytyy testaa, että on toimiva, jos ei oo, niin mä siirrän ton vessanpöntön niinku tonne oikealle siitä. Sitten vähän tällaisia tavaroita, tilpehööriä ja sitten mennään tänne alakertaan. Mä ajattelin, että alakertaan tulee sitten makuuhuone ja olohuone ja noiden portaiden alle tulee salainen huone, minkä näette kohta. Mut joo, sitten mä katsoin täältä näitä sänkyjä, toi oli vähän enemmän harmaa. Sitten täällä oli joku tällainen ruutusänky, tapetti. Hyvä suomi, siis siinä oli ruutulakanat. Ja sitten hei, mä en oo kattelut pitkään aikaa tätä divaanisohvaa, joten ajattelin, että miksipä ei, tässä on täydelliset niin kuin värisävyt tähän, eli pelkkää mustaa, niin sit mä käänsin tämän vielä ympäri, kun mä ajattelin, että mä haluan tänne televisioon, niin se on helpompi olla näin päin, ja sit telkkareet mä katsoin, että minkä mä haluan, niin sit mä ajattelin, että mä laitan tän jättitelkkarin ja mä pienen sitä kerran, niin sitten se näyttää kivalta. Sitten tän sohvapöydän kaali pieniä säätöjä, että mikä tohon sopii, mutta toi oli aika kivan kokonen tohon, ja sit mä päätin, että mä laitan tähän kaksi tämmöstä ympyrämattoa, eli yksi tulee tollasena ja sit tulee tää toinen pistematto silleen pienennettynä, niin mun mielestä jotenkin sopii tohon tosi hyvin. Ja sit mä vaan scrollasin näitä tavaroita ja mietin, että mitä mä voin laittaa. Tuolla on joku random patsas. Mut siis kun tuolla ei ole niin paljon tavaroita, niin sit mä ajattelin, okei, mä laitan tällaista pari jotain tuommoista yksityiskohtaa, jotain tuollaista niinku museoa tai tuommoista patsasta ja tollaista. Sit mä vähän vaihdan tässä valoja, koitin tästä katsoa noita valoja läpi, ja sit mä katsoin, että niissä on aika paljon muitakin värejä. Mut sit mä löysin tuolla tollasen ja laitoin ton sit tonne. Mun mielestä valojen vaihtaminenkin luo tähän taloon enemmän. Sitten tulee vähäksi aikaa tommoi taulu. Mä korvaan se jossain vaiheessa takalla. Sitten tonne tuli tollanen matto. Ja sit mä ajattelin, että ehkä verhoja voisi laittaa. Mä yritin myös laittaa näitä verhoja yläkertaan, mut se ei jotenkin sopinut ollenkaan. Ja onks noi, mä toivon, että noi verhot on valkoiset, koska toi ehkä vähän näyttää silleen, että se voisi jopa olla vähän sinertävää, mut se ehkä riippuu niinku näytöstäkin ehkä. Mä en oo ihan varma. Mä nyt toivon, että noi on valkoiset, koska mun näytössä noi näyttää kyllä valkoisilta, mut sitten vähän, jos niinku tuijottaa pitkään, niin ehkä, en mä tiedä. No, ihan sama. Ne on valkoiset. Ainakin ne, noi verhotangot oli tosi valkoiset. Mut joo, sit me tehdään meidän salahuone. Elikkä, mä en tiedä, mä toivon, että on toimiva. Mutta mä ajattelin, että kun toi on periaatteessa ulkotila, niin kun näkyy, siellä on tommonen sininen valo, sininen kun kattoo, niin sit toi jotenkin Simsis pukaa, niin mä en oo ihan varma, että pääseekö ne simit tonne rappustajalle, mut mun mielestä pääsee, niin mä tein tänne leffahuoneen, eli tuolla on tommonen jättikokonen, oliks toi ulos syömään lisäristä toi sohva. Sitten mä laitoin tonne pelikonsolin tonne, ja sit vähän tällaisia tyynyi, ja sitten mä laitoin jonkun random maton tonne, joka oli mustavalkoinen, ja sitten mä laitoin sinne vielä lyhtyi, ja tässä mä muuten katoin noita takkoikin. Mä ajattelin alussa, että sinne sopisi sellainen, mutta sit mä laitoin vaan pari lyhtyä ja kynttilää ja sit joku tommoinen lamppu. Ja sitten mä siirsin itseasiassa tohon, niinku, että tossa on tommonen pienempi rako, koska piti vähän säätää noita, koska toi iso näyttö tuli tuolta portaiden läpi tuolta. Sitten vähän tällaista pientä säätöä. Mä ajattelin tänne eteiseen vähän tehdä jotain, että se ei näytä niin isolta. Sitten mä löysin ton takan ja mä olin silleen, että on täydellinen. Ja mä laitan sen tänne alas. Tää on aika tämmönen moderni kämppä kyllä. Ja sit tässä mä muistin, että
täällä ei ole ruokapöytää, ja tää on aika pieni tää kämppä täältä ylhäältä, niin ruokapöytä tulee vaan tohon. Ja tää näyttää tällä hetkellä vähän silleen, en mä tiedä miten tässä niinku tekis, niin sit mä laitan tähän työpöydän vielä. En tiedä, näyttääks tyhmältä, että kun sä tuut niinku ylös, niin sit siinä on heti työpöytä periaatteessa eteisen jälkeen, mutta ihan sama. Mä yritin etsiä vähän tavaroita tässä, mutta ei hirveästi ole. Sitten mä päätin, että mä teen tänne vähän eri väristä lattiaa, että se niinku, vähän silleen niinku kuitenkin näyttäisi silleen, en mä tiedä, paremmalta, koska nyt se on hirveän tämmönen niinku tumma, eikö tumma, siis vaalea ja niinku jotenkin. Niin mä päätin, että tää on vähän niinku tietysti shakkilauta tai tällainen, miksikä tätä kutsutaan. Mutta mun mielestä näytti heti paljon paremmalta. Toi silleen, että vaikka on pelkkää musta ja valkoista, niin tää oikeesti näyttää hyvältä. Ja mä oikeesti te ette tiedäkään, kuinka paljon mä kaipasin kasveita, kun mä tein tätä. Mä koko ajan ajattelen, että vitsi tähän sopisi se kultaköynnös. Vitsi kun täällä olisi vähän vihreätä. Kelatkaa nyt tuonne pari vihreätä kasvia, niin se näyttäisi niin paljon paremmalta. Mut joo, sit keittiö mä laitan vaan hyllyyn ja sit mä löysin sieltä jonkun yhden kattilan kohta. Mä kävin noin kaikki tavarat läpi ja siellä ei ollut mitään kivaa, niin siis tänne ei tuu mitään yksityiskohtia. Mä olisin muuten voinut laittaa kahvin, keitintä ja mikroa tälleen jälkikäteen mietittynä. Mut joo, ei tänne hirveästi enää tuu mitään, että mä laitan tänne ulos vähän asioita, eli noin valopuut, koska Sims sanoi, että ne on valkoisia. Ja sit mä päätin, että mä laitin tänne pari pihavaloa. Täällä oli tällä joku jättikokoinen valo. Ja sit mä halusin myös pari pienempää valoa, että tää näyttää silleen illalla edes vähän kivalta. Ja sitten roskakori ja postilaatikko. Just sanoin ne väärinpäin. Ensin postilaatikko ja sit roskakori. Ja joo, meidän talo on valmis. Elikkä nyt mä esittelen tässä vielä tän talon, minkä näköinen tässä tuli. Mun mielestä oikeesti, siis jotenkin, en mä tiedä, toi näyttää tosi kivalta, vaikka tää on pelkkää mustavalkoista. Ja niin kuin suurin osa näistä tavaroista on nyt oikeasti semmoisia, että siinä on vaan mustaa ja valkoista. Ja mun mielestä oli kiva tehdä tälleen, niin kuin, että oikeasti noisin tuosta tuon tuolin jalat, oli, niissä oli vähän hopeeta. Mutta silleen pääosin mä yritin tehdä silleen, että mä en käyttänyt mitään, niin kuin, missä olisi siinä vihreätä, koska mä muistan jossain videolla mä oon tehnyt mustavalkohaasteen tai jonkun tällaisen värihaasteen, ja sit mä laitoin kuitenkin niitä joitain muita värejä. Niin nyt mä koitin tehdä tämän niin, kuin, niin hyvin kuin pysty silleen, että on vaan oikeasti musta ja valkoista. Se karsi aika paljon tavaroita tästä, mutta loppujen lopuksi tästä tuli mun mielestä tosi kivan näköinen ainakin. Mun mielestä. Kerro ihmeessä, mitä mieltä sä oot, ja jos haluut, niin mä koitan muistella tätä galleriaan, ja testaa ihmeessä myös itse tehdä mustavalkoinen talo, ja kerro, miten onnistuit, ja ootko kenties tehnyt jo. Mutta me nähdään ensi videossa, mä toivon tosi paljon, että piditte tästä videosta, ja nyt alkaa taas tulla enemmän videoita, kun tää muutto on vihdoin taputeltu, ja pääsen aloittaa työviikon tälleen hyvässä työhuoneessa. Mut joo, me nähdään ensi videossa, muista heittää peukut pystyyn videolle, ja tilata mun kanava. Moi moi!